Viime vuosi oli meillä jollain lailla niin kuin kokoelman vuosi, että me tehtiin isoja meidän olemassa olevaan taidekokoelmaan liittyvät projekteja ja nimenomaan ehkä siihen vanhan taiteen kokoelmaan liittyviä juttuja. Nyt sitten hypätään enemmän niin kuin Jostan puolella nykytaiteeseen ja Gustafin puolella ollaan teollisuusperinteen maisemissa ja sitten sellaisten hyvin glamoröösien asioiden parissa, joka sopii meille Mäntässä tietysti erittäin hyvin. Nanna Hänninen, me avataan helmikuussa Jostassa hänen näyttelynsä. Tämä on tämmöisen niin kuin pitkän linjan valokuvataiteilijan retrospektiivi. Nannahan on syntyisin Rovaniemeltä, mutta nyt sitten nykyisin asuu ja työskentelee Kuopiossa. Hän on osa tätä niin sanottua Helsinki Schoolia, joka on vienyt paljon suomalaisia valokuvataiteilijoita maailmalle ja myös Nannan ura on, sanotaan 2000-luvun alusta saakka ollut hyvin kansainvälinen. Nannan töiden estetiikkahan on hyvin pelkistettyä, ehkä joidenkin mielestä jopa niin kuin arkkitehtonisia, semmoista niin kuin tyylikästä nykytaidetta, mutta Nanna on ennen kaikkea niin kuin tiukasti käsitetaiteilija. Se haluaa puhua yhteiskunnan kannalta tärkeistä aiheista ja sillä on semmoinen hyvin tutkimuksellinen ote niissä teoksissaan. Mä ehkä näen Nannan jollain jännällä tavalla tämmöisen niin kuin kriisitaiteilijana. Että se on aina niin kuin teoksissaan tykännyt käsitellä kriisejä, erilaisia ongelmatilanteita ihmiselle ja ihmiskunnalle. Että esimerkiksi silloin 2000-luvun alussa se teki hienoja töitä, jotka käsitteli World Trade Centeria silloin tämän terrori-iskun aikana. Ja nyt näissä ihan uusimmissa teoksissa, joita nähdään tässä näyttelyssä, niin hän käsittelee itse asiassa ilmastonmuutosta. Paitsi sitä ilmiötä, niin myös meidän suhdetta siihen, että mitä minä voin tehdä, mitä sinä voit tehdä, mikä on meidän vastuu ja mitkä on meidän mahdollisuudet vaikuttaa tähän ilmiöön. Ja tämä on musta niin kuin selkeästi ehkä myös se iso syy, että miksi me halutaan nyt Nannan näyttely ja retrospektiivi tänne Serlakkiukselle, että tämä on nyt vaan niin ajankohtainen aihe, että tästä on syytä puhua näiden käsitetaiteellisen valokuvan keinoin. Minkälaisia tuntemuksia itsessäsi hänen kuvansa herättää? No semmoisia kuvia mun mielestä, että niitä täytyy niinku katsoa tarkkaan ja pitkään. Ne ei välttämättä kaikki aukee hetkessä. On hyvä myös ymmärtää sitä hänen tapaansa työskennellä, että miten hän käsittelee asioita, mutta se on vähän semmoista niinku jollain lailla salapoliisityötä, että sä katsot jotain kuvaa ja sä mietit, että mihin tämä voisi liittyä ja mistä se kertoo. Hyvin miellyttävää intellektuaalista toimintaa. Petri Eskelinen, avataan hänen näyttelynsä maaliskuussa Jostassa. Näyttelyn kuraattorina toimii Laura Kuurne. Petri on taiteilijana jonkinlainen jännä yhdistelmä käsitetaiteilijaa ja äärimmäisen sofistikoitunutta insinööriä. Se tekee tämmöisiä teoksia, jotka on jonkinlaisia kojeita, usein tämmöisiä mekaanisia ja interaktiivisia veistoksia, joiden osaksi katsojat itse voi myös heittäytyä. Mutta ei missään nimessäkään niin kuin vaan jotain härveleitä, vaan niillä on vahva käsitetaiteellinen tausta tai tarkoitus näillä teoksilla. Et niiden kojeiden takana on monimutkaisia ajatuskokeita, joista Petri haluaa taiteilijana puhua. Ja näissä uusissa töissä hän on tehnyt paljon kokeita kasveilla ja kasvien kanssa. Tämä on tosi niin kuin ajankohtainen asia, että nythän puhutaan paljon siitä, että niin kuin, kykeneekö esimerkiksi puut kommunikoimaan keskenään.
Hän on miettinyt paljon sitä, että mikä saa meidät kokemaan jonkin eläväksi. Kyllä, ja nimenomaan niin kuin tuoreita uusia näkökulmia siihen, että siellä on teoksia, jossa kasvit ikään kuin kasvavat labyrinttien läpi ja tapahtuu kaikenlaista omituista. Meidän täytyy vähän niin kuin avata omaa ajatteluamme sen suhteen, että mikä on elollista ja mikä elollinen ajattelee ja mikä on ehkä myös yhdenvertaista meidän kanssa. Se on ollut parviälystä kiinnostunut monissa teoksissaan. Niitä muuten esitellään nyt myös piirroksin tässä uudessa näyttelyssä. Ja sitten sinne tulee tämmöinen laumaeläin. Siinä on ideana, että iso joukko näyttelykävijöitä voi ikään kuin omalla liikkeellään vaikuttaa heidän keskellään olevan tämmöisen kojeeläimen liikkeisiin. Petrihän on meille niin kuin tuttu taiteilija ja mehän usein halutaan toimia nykytaiteilijoiden kanssa vähän samaan tapaan kuin Josta toimi oman aikansa nykytaiteilijoiden kanssa. Et Petri oli meillä ensimmäisen kerran esillä Taiteen tähtitaivaat -näyttelyssä muutama vuosi sitten. Teki sinne hienon teoksen, joka taisi päätyä Kiasman kokoelmaan ja siitä saakka ollaan sitten oltu hänen kanssaan tekemissä ja nyt tulee tämä hänen ensimmäinen yksityisnäyttely täällä ja sitten hän itse asiassa suunnittelee kuraattorina meille yhtä näyttelyä. Oliko se nyt vuodelle 2021, että yritetään tällä lailla niin kuin pitkäjänteisesti toimia yksittäisten nykytaiteilijoiden kanssa. Kuulostaa myöskin näyttelyltä, joka tarjoaa niin kuin oivalluksia ja ihan semmoista iloa. Ja se on parhaimmillaan nykytaiteen tehtävä. Rodney Grahamin näyttely avataan huhtikuussa Jostassa ja sen kuratoi Timo Valjakka, jonka kanssa me tietysti ollaan viime vuosina tehty paljon hyvää yhteistyötä. Rodney on tämmöisen Vancouver Schoolin kantavia voimia tai oikeastaan perustajia. Se on tämmöinen käsitetaiteellisen valokuvataiteen tai fotokonseptualismin ympärillä pitkään pyörinyt ryhmittymä kanadalaisia nykyvalokuvaajia. Rodney kuitenkaan itse ei ole pelkästään valokuvaaja, vaan hän on pitkän uransa aikana tehnyt myös veistoksia, maalauksia, installaatioita, videotaidetta. Esimerkiksi hänen yksi kuuluisimmista teoksistaan on videoteos, joka oli aikanaan Venetsian biennaalissa. Hän on myös rockmuusikko itse asiassa, eli viimeinen levy taisi tulla juuri ihan hiljattain. Mutta Rodney on joka tapauksessa niin kuin iso taiteilija. Et sillä on ollut isoja soolonäyttelyitä merkittävissä kansainvälisissä museoissa ja isot biennaalit, niin kuin Venetsia, Kassel, Sydney, Whitney on läpikäyty aikanaan ja sen duuneja on merkittävissä kokoelmissa. Onko hänen ensimmäistä kertaa Suomessa esillä? Nimenomaan häntä ei ole esitelty Suomessa. Että kun me ruvettiin neuvottelemaan tästä näyttelystä, niin hän heti sanoi, että hän ei halua tehdä retrospektiiviä. Että hän on nyt tehnyt muutamia retrospektiivejä maailmalle, että hän mieluummin niin kuin tuo tänne uusia duuneja ja haluaa katsoa, että mitä hän pystyy tekemään nyt ja nimenomaan tuo duuneja, jotka hän tekee tätä näyttelyä varten. Minkälaisia teoksia hän tästä laajasta kirjosta tuo tänne? Rodney tekee semmoisia monumentaalisia valokuvateoksia. On tämmöisiä lightboxes, valokaappeja, semmoisia suunnilleen tompaksuisia. Ne saattaa olla seinän kokoisia. Hän on niissä tosiaan itse usein mukana. Hän ottaa jonkun roolin. Ne käsittelee sitä kautta niin kuin semmoisia asioita kuin kollektiivinen muisto tai arkipäiväinen elämä. Mutta niissä on valtavasti viittauksia filosofiaan, taiteeseen, historiaan, psykoanalyysiin, populaarikulttuuriin. Tämän näyttelyn teemana on nimenomaan taiteilijuus. Eli useissa kuvissa hän ikään kuin kuvaa taiteilijaa jonkinlaisessa arkisessa tilanteessa ja pohtii ehkä siinä sitten, saattaisin kuvitella myös omaa identiteettiään taiteilijana. Hänhän on niin kuin aktiivinen taiteilija. Hän taitaa olla 70 tällä hetkellä, mutta tekee töitä tosi aktiivisesti ja koko ajan uudistuu. Että itse asiassa tämä näyttely esittelee Rodneyn nyt maalarina. Hän on maalannut
pitkään, luultavasti aina. Ja niitä hänen maalauksia on aikaisemmin nähty esimerkiksi hänen valokuviensa sisällä, mutta nyt hän ripustaa niitä maalauksia huomattavan määrän myös meidän seinillä. Mulla oli tilaisuus tavata Rodney nyt viimeisen kerran itse asiassa Vancouverissa, tehdä työhuonevierailu sinne ja olla mukana suunnittelemassa tätä näyttelyä. Ja jotenkin niin kuin, kun sai viettää hänen kanssaan pidemmän ajan, niin tuli tämmöinen, niin kuin, että hän on niin kuin ihmisenä tämmöinen, en tiedä onko tämä kliseistä, tämmöistä sanotaan monista ihmistä, mutta jonkinlainen kävelevä ensyklopedia, että hän niin kuin yksinkertaisesti vaan tietää asioista valtavasti, että on se sitten jotain niin kuin optiikan historiaa tai hippiliikkeen menneisyyttä tai no tietenkin taidehistoriaan liittyviä asioita, niin hän tavallaan niin kuin ammentaa näihin teoksiinsa siitä tietovarannosta paljon asioita. Hän suunnittelee ja toteuttaa ja rakentaa ne teokset niin kuin äärimmäisen huolekkaasti. Ne on jollain lailla niin kuin maagisia kuvia sillä lailla, että ne on kaikkialta skarppeja. Niin tulee semmoinen niin kuin todella outo olo, että sä näet jotain, mitä sä et niin kuin kuvassa yleensä näe. Se salaisuus on tietysti se, että Rodney ei ota siitä kuvasta vain yhtä kuvaa, vaan useita kuvia ja sitten tietokoneella yhdistelee näistä useista kuvista tämän kokonaisuuden. Se, mikä mua ehkä niin kuin Rodneyn töissä viehättää kaikkein eniten, on semmoinen niin kuin positiivisuus ja lempeys ja jotenkin semmoinen, niin kuin, semmoinen nostalgia ja huumori ja jotenkin semmoinen niin kuin kaunis katse maailmaan. Et jos me mietitään nykytaidetta, niin sehän kauhean usein haluaa niin kuin problematisoida asioita, että käsitellä elämän ikäviä asioita. Ja Rodney on jotenkin taiteessaan niin kuin positiivinen, ei mitenkään lällyllä tavalla tai tällä lailla, vaan niin kuin, että hän vaan niin kuin haluaa katsoa maailmaa lempeästi töissään. Sitten teille tulee yksi taiteilija, joka aina onnistuu herättämään keskustelua. Jani Leinonen. Joo, kyllä. Suomalainen nykytaiteilija. Me avataan syyskuussa Jöstössä hänen näyttelynsä, tämmöinen tilaspesifi installaatio. Ja Janihan on tietenkin, täytyy sanoa, että Suomen tärkeimpiä nykytaiteilijoita. Silloin omaleimainen, välittömästi tunnistettava tyyli. Se käyttää paljon tavaramerkkejä, kulutushyödykkeitä ja tuotepakkauksia sekä teosten materiaalina, että tavallaan käsittelee niitä niin kuin substanssitasolla. Tämmöiset niin kuin markkinointiin ja kuuluisuuteen ja kulutukseen liittyvät kysymykset on sen taiteen keskiössä. Se leikkii erilaisilla sloganeilla ja ironialla ja häneen liittyy aina myös skandaalikärryä. Tämähän on vaan tavallaan niin kuin Janin tapa herättää huomiota ja herättää keskustelua yhteiskunnassa. Että hän on pohjimmiltaan niin kuin pop-taiteen perinteeseen vahvasti nojaava, kantaa ottava taiteilija, joka haluaa käsitellä työssään yhteiskunnallisia kysymyksiä. Jani on meille myös tuttu mies. Hän on meidän kokoelmataiteilija, että me ollaan hankittu tässä vuosien varrella joitain teoksia häneltä ja mulla on ollut ilo aina silloin tällöin vierailla hänen työhuoneellaan ja seurata hänen kehitystään taiteilijana. Ja nyt tuli sitten se hetki, että kutsuimme hänet tekemään meille soolonäyttelyn. Me on kutsuttu sitä meidän markkinoinnissa maagiseksi tilateokseksi, että oikeastaan siinä on niin kuin keskiössä tämmöiset lasimaalaukset. Hän tekee ikiaikaisilla vanhoilla tekniikoilla jossain tuolla Euroopassa. Niitä toteutetaan tämmöisiä vanhoja lasimaalauksia. Ja ne laitetaan sitten osaksi tämmöistä lavastusinstallaatiota, jossa on ikään kuin palanut kirkko, että sitten jostain syystä nämä lasimaalaukset on säilynyt siellä palaneen kirkon keskellä ja hohtaa siellä sitten ja näyttää ja kertoo sitten niistä asioista, joista Jani haluaa puhua, että se varsinainen niin kuin aihe tässä on Janille hyvin tyypillisesti manipuloinnin ja propagandan historia ja tämä päivä.
Ja kyllä, niin kuin, että jos näyttelyn nimi on Totuus, niin se arvelen, että se on Janilta vahva kannanotto myös tähän aikaan ja tähän koko fake news-tematiikkaan. Rachel Kneebone, englantilainen taiteilija, syntynyt 73. Me avataan hänen näyttelynsä Jöstössä lokakuussa ja sen kuraattorina toimii Timo Valjakka. Hän siis tosiaan asuu ja työskentelee Lontoossa ja mä koen, että hän on luultavasti, mehän ei koskaan voida tietää näitä, mutta mä uskon, että hän on tuleva taiteen superstara. Mun ensikokemus hänen taiteestaan oli itse asiassa nimenomaan Lontoossa. Mä menin tonne White Cube-galleriaan katsomaan jotain ihan muuta näyttelyä ja ehkä neuvottelemaan myös jostain ihan muusta näyttelystä. Ja ne neuvottelut ei koskaan johtanut mihinkään. Mutta sitten sattui kuitenkin käymään niin, että se oli pienemmässä tilassa Rachelin yksi teos. Teoksen nimi on suomeksi 399 päivää. Ja se on semmoinen iso, monta metriä korkea torni, pyöreä torni, joka koostuu tämmöistä posliinipaneleista. Ja niissä paneleissa näkyy niin kuin jotain ihmishahmoja, torsoja ja omituisia muotoja. Ja niin kuin viehätyin jotenkin, se oli niin kuin pölkylaus päähän lyöty, että mä viehätyin siitä teoksesta niin paljon, että mietin, että mitä mä tässä näen oikein. Että nämä hänen teoksensa, ne on jotenkin niin omituisia. Siinä ollaan jotenkin niin kuin käsitetaiteen ja käsityöläisyyden risteyksessä, että niillä on niin kuin tärkeät substanssiaiheet ja sitten hän kuitenkin tekee niitä käsin, niin kuin posliinista esineitä valmistavat ihmiset tekee, että muovailee jonkinlaisen aihion ja työntää sen uuniin ja katsoo sitten, että minkälaisena se tulee sieltä ulos. Niissä on aina niin kuin tämmöisiä ihmisen kehon fragmentteja, josta on vähän vaikea sanoa, että mitä ne oikein on. Joskus näkee suoremmin ja joskus ei. Ja ne ikään kuin punoutuu toisiinsa. Ja tämän näyttelyn nimi itse asiassa on Punoutua. Ja hän toivoi, ettei sitä käännetä englanniksi, vaan että se on kaikilla kielillä punoutua. Ja nämä ihmiskehon fragmentit yhdistyvät tämmöisiin monenlaisiin, ehkä niin kuin tunnistamattomiinkin orgaanisiin muotoihin. Ja siinä ollaan niin kuin jollain lailla historiassa, ehkä jossain 1700-luvun maailmassa, ehkä tämä mieleyhtymä tulee siitä käytetystä materiaalista, posliinista. Siinä on semmoista rokokon kepeyttä ja viettelevyyttä ja hienovarasta erotiikkaa jopa. Mutta sitten jotenkin ollaan jossain paljon syvemmällä, mistä on ehkä niin kuin hankala saada kiinni, että se ehkä liittyy jotenkin niin kuin ihmisyyteen tai elämän kiertokulkuun tai muodon muutoksiin. Että ollaan siellä Ovidiuksen maailmassa. Mä jotenkin haluan nähdä hänet antiikin tutkijana tavallaan. Mutta ehkä niin kuin arvokkainta Rachelin duunissa on nimenomaan se semmoinen niin kuin arvotuksellisuus. Että mäkin tuossa niin kuin yritin tavallaan niin kuin tulkita hänen teoksiaan, niin kuin olen lukenut ehkä taidehistorioitsijoiden ja kriitikoiden niistä kirjoittavan, mutta sitten mä niin kuin välillä huomaan, että mä jään ihmettelemään, että keksitäänkö me vaan kaikki tämä, että onko se totta, mitä me niistä sanotaan. Mua viehättää siinä, että siitä on niin hankala tavallaan puhua, että se niin kuin teokset kutsuu analyysiä ja kutsuu puhetta, mutta että onko se lopulta totta, niin kuinka se sitten onkaan, en tiedä. Tähän näyttelyyn ei ole hirveän montaa teosta tulossa. Ne tulee isoon tilaan. Että tästä tulee tämmöinen niin kuin aika minimalistinen näyttely, mutta ne on niin jotenkin niin kuin vangitsevia ne teokset ja niin tavallaan niin kuin ikään kuin kasvaa siihen tilaan.
siitä on vaikea selittää, että miten tämä tapahtuu, mutta ne todella niin kuin ottaa sen tilan haltuunsa, vaikka ne ei ole niin kuin itsessään hirveän isoja. Eli ihana sattuma, ellet olisi käynyt siellä White Cubeissa ja havitellut jotain toista taiteilijaa, niin... Joo, joskus tulee tämmöisiä sattumia, että sä vaan näet jotain jossain ja innostut siitä. Että mä sitten pyysin heti, että voitteko te antaa mulle materiaalia. Kotona rupesin sitä innokkaasti lukemaan ja sitten ruvettiin suunnittelemaan Timo Valjakan näyttelyn kuraattorin kanssa sitä, että kutsutaan Rachelia. Ja siitä on nyt mennyt jo muutama vuosi, eli nämä on tämmöisiä pitkiä syklejä, jossa prosesseja, missä nämä tapahtuu, että sitä näkee jonkun kiinnostavan jutun vaikka tänä vuonna ja sitten se on joskus 4 vuoden päästä jostain lattialla. Me istutaan nyt tässä Gustafin aulassa, joka on yksi mun lempipaikkoja maailmassa. Mä muistan, kun mä ensimmäisen kerran astuin sisään tuosta ovesta ja näin tämän mielettömän kokonaisuuden tässä. Ja tähän perustettiin aikanaan nimenomaan teollisuushistorialliseksi museoksi. Nyt me ollaan ihan viime vuosina tuotu tänne myös taidetta, nykytaidetta, vanhaa taidetta, ikään kuin sotkettu vähän näiden 2 museon, Gustafin ja Göstan, identiteettejä ja rooleja, mutta samaan aikaan ollaan niin kuin kuultu yleisöltämme, että ne haluaa näitä teollisuushistoriallisia näyttelyitä täällä nähdä vastakin. Ja siihen me vastataan nyt siihen toiveeseen tänä vuonna sillä, että me avataan näyttely, jossa aiheena on Mäntän sellutehtaan historia, jonka suunnittelee meidän oma suunnittelija Milla Sinivuori-Hakanen. Ja siinä on tosiaan fokuksessa Mäntän sellutehdas ja sen historia. Sehän on Gösta Serlachiuksen, oliko se nyt 1913 perustama laitos ja suljettiin 1991. Ja jos me ajatellaan sitä sellutehtaan perustamista, niin Mäntässähän oli silloin jo tietenkin paperitehdas. Se oli koko lailla kuitenkin niin kuin vielä paikallinen. Ehkä sitten nimenomaan siitä sellutehtaan rakentamista alkoi se, että Mänttä kasvoi tämmöiseksi niin kuin valtakunnallisesti merkittäväksi paperitehdaspaikkakunnaksi. Ja paljolti sen sellutehtaan ansiosta Mäntästä tuli niin kuin myös tosi rikas paikkakunta. Ja sitten tavallaan kun 80-luvun lopulla alkoi yhtiö ensin fuusioitu, alkoi mennä huonosti ja ennen kaikkea Neuvostoliiton kauppa loppui, niin sellutehdas pantiin kiinni ja silloin se oli niin kuin, Mänttä oli silloin koko tavallaan niin kuin Suomen huomion keskipisteenä tämmöisenä niin kuin tyypillisenä teollisuuspaikkakuntana, jolla menee nyt huonosti ja niin kuin, josta kaikki katoo ja kohta saa viimeinen henkilö sammuttaa valot ja sen jälkeen on Mäntän tarina ohi. Milla, tämän näyttelyn suunnittelija, ehkä ei kuitenkaan niin paljon halunnut ajatella näitä tämmöisiä niin kuin makrohistoriallisia ilmiöitä puhuessaan sellutehtaasta, vaan nimenomaan mennään mikrohistoriaan, ihmisten tarinoihin, ihmisten kokemuksiin siitä työstä siellä sellutehtaalla. Että me toteutettiin tässä ensin tämmöinen laaja perinnekeruu, jossa haastateltiin sellutehtaan entisiä työntekijöitä, virkailijoita, yhtiön johtoa jonkin verran. Näitä tarinoita on sitten siellä näyttelyssä roppakaupalla esillä, eli siinä niin kuin tavallaan käymällä sen läpi sä ymmärrät, että mitä ihmiset on ajatellut, kun on ollut siellä töissä. Siinä on jotain tavattoman nostalgista, että nyt kun me kävellään tuolla Mäntän keskustassa, niin mehän nähdään ne sellutehtaan rauniot tavallaan siellä ja se vaan kuuluu meidän historiaan ja menneisyyteen. Siellä on myös paljon positiivista, että sellutehtaan yhteyteen rakennettiin Pekilo-tehdas ja nykyään Pekilossa on sitten taas Mäntän kuvataideviikkojen päänäyttelytila, että joku Feeniks-lintu sieltä on noussut, niin kuin tämä liittyy tavallaan koko Mäntän tarinaan. Sitten olette tuomassa tuulahduksia elokuvaklassikoista. Kyllä, joo, me avataan täällä Gustafissa myös toukokuussa
Glamour-niminen näyttely ja sen kuraattorina toimii Cornelia Bucin, Italo Nunziata ja Hannu Palosuo. Tässä mennään nyt sitten tosiaankin sinne valkokankaan pukuloiston pariin, italialaisen Dolce Vitan ytimeen. Mehän kaikki tiedetään, että Italia on elokuvan suurvalta. Jos mennään jonnekin sinne 50-luvulle, toisen maailmansodan jälkeen Italiassa koettiin aika iso talouskasvun aika ja siihen aikaan viihteen tärkein muoto oli elokuva. Syntyi tämä Cinecittà-kulttuuri, eli Rooman lähistöllä olevat elokuvastudiot, mikä oli myös sille kulttuurille ominaista, että nämä erityisesti ehkä niin kuin elokuvapuvustuksessa Italiasta tuli ja se on yhä niin kuin jonkinlainen elokuvan suurvalta. Yksi niistä tärkeimmistä tai ehkä tärkein puvustamo on tämmöinen kuin Tirelli-kostuumi ja me heidän kanssaan yhteistyössä sitten tehdään tämä näyttely. Me tuodaan tänne kymmeniä merkittävien kaikkien tuntemien glamouröösien elokuvien pukuja. Jonkin verran tuodaan myös pukuluonnoksia ja kangasnäytteitä ja filmiä, jossa haastatellaan puvustajia ja pukujen ompelijoita ja ohjaajia, näyttelijöitä. Tämä on niin kuin kulttuurihistoriallinen näyttely, joka ei halua esittää niitä pukuja ainoastaan tavallaan niin kuin kauniina esineinä, vaan haluaa kertoa, että mitä niiden taakse liittyy, minkälainen historia siellä on ja näin poispäin. Mutta kyllä siitä voi taatusti nauttia myös ihan vaan katsomalla näitä tavattoman kauniita pukuja. Ja mä muistan, kun mä kävin siellä Tirellin pajalla, mennään maaseudulle ja sitten tullaan semmoiselle pienelle teollisuusalueen tapaiselle ja siellä on semmoisia teollisuushalleja, jotka näyttää täysin arkisilta ja sitten kun sä avaat sen oven ja meet sisään sinne ja se on niin kuin hallin jälkeen varastoituna näitä vanhoja isojen hittielokuvien pukuja. Sitten sä vaan kattelet niitä pukuja ja joku elokuvafriikkinä niin katsoo, että jaha, että tuota pukua on käyttänyt Maria Callas. Tuon sisällä on ollut Elizabeth Taylor tai Michelle Pfeiffer tai Winona Ryder tai Sean Connery tai Matt Damon tai Roberto De Niro. Että se niin kuin, siitä tulee niin kuin semmoinen glamour-olo ja siitä varmaan sitten syntyi tämä näyttelyn nimikin. Että mä odotan kyllä tältä näyttelyltä paljon, että me tullaan ainakin nousemaan arjen yläpuolelle.